Hei vaan minunkin puolesta kaikille. Olen Kati Honkanen Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta ja työskentelen tosiaan tässä toimintakulttuurin muutoksen kokonaisuudessa, jossa sitä lapsen oikeuksia ja tietoon perustuvaa toimintakulttuurin muutosta tavoitellaan. Ja jututan teitä lapsivaikutusten arviointiin liittyvistä kysymyksistä. Kiitos oikein paljon alustuksista, jotka oli todella hyvät ja herätti paljon niin kuin myös jatkokeskustelun aiheita. Ja otetaanko vähän lämmittelyksi semmoinen, että kaikki pääsee sitten ääneen, voitte jokainen vastata lyhyesti. Joku nosto, joku teidän oma ajatus siitä, että miksi se lapsivaikutusten arvioinnin tekeminen on tärkeää. Me ollaan tänään kyllä kuultu niistä paljon asioita, mutta minkä itse nostaisit omasta näkökulmasta? Hanna voi vaikka aloittaa. Joo, kaksi asiaa, eli parempien päätösten tekeminen ja samalla lapsen oikeuksien toteuttaminen. Eli molemmat kulkee käsikynkkää. Opetussuunnitelma ja varhaiskasvatussuunnitelma, ne kertovat meille, millainen on tulevaisuuden ihminen, mitä taitoja ja tietoja siltä pitää löytyä. Osallistuva, tiedostava ihminen. Mun mielestä tämä prosessi sopii tähän. Elämään tuo mielekkyyttä se, että voit vaikuttaa omaan elinpiiriin ja asioihin, missä olet mukana. Ja mun mielestä lapsivaikutusten arviointi lisää niitä välineitä lapsille kokea, että mä voin vaikuttaa mua koskeviin asioihin ja siitä syntyy se mielekkyys. Niin mä ajattelen, että tämä on isompi tämmöinen yhteiskunnallinen asia, että kysymys on siitä, että minkälaisia kansalaisia me halutaan kasvattaa tähän, että halutaanko me semmoisia, jotka kokee, että he pystyvät osallistumaan omiin asioihinsa ja myös heillä on rohkeutta kommunikoida niistä, niin se on se kysymys mun mielestä tässä. Lapsivaikutusten arvioinnista saadaan lasten erilaiset tilanteet näkyviin, eli että lapset ei muodosta tällaista monoliittista yhtä ryhmää, vaan juuri on niin kuin hyvin erilaisessa tilanteessa olevia, ja sitä kautta saadaan myös niin kuin heikommassa asemassa olevien lasten tilanteet paremmin päätöksenteossa ja toiminnan kehittämisessä esiin. No niin, edelliset vei aika hyviä ajatuksia, mutta ehkä nostaisin tähän vielä sen näkökulman, että hyvin antoisaa on se monialaisen ryhmän työskentely. Eli jotenkin tuntuu, että semmoisella niin kuin monialaisella ryhmällä me saadaan parempi tavallaan päätös tehtyä. No, minä ehkä oikein enää tiedä, mitä kaiken tämän jälkeen sanoisin, mutta voisi ajatella, että järkeviä päätöksiä kuntiin, kun saadaan se lasten näkemys sinne taustalle. Kiitos. Jos hiukan palataan nyt sitten vielä näihin Huittisten ja Jyväskylän esimerkkeihin, otetaan muutama kysymys niihin liittyen. Te avasittekin tuossa esimerkiksi niitä lasten kuulemisten menetelmiä, niin vielä semmoinen tarkentava kysymys siihen, että miten te arvioitte, että tosiaan sitä onnistumista ja mitä te opitte niistä erilaisista lasten osallistumisen menetelmistä? Mikä oli niin kuin se tärkein oppi? Haluatko Huittisissa olleet jotakin nostaa esille? No siis ainakin tässä yksi mikä oppi tässä työskentelyssä oli se, että siis kiire on usein semmoinen paha vihollinen. Eli tämmöisiä niin kuin pohjatietojen saaminen niin on aika oleellista, jotta sitä projektia voi viedä eteenpäin. Ja mä tosiaan työskentelin siellä kouluilla sen marraskuun ajan, kiersin nämä 5 alakoulua ja 1 yläkoulun. Eli siinä on ainakin se, no sitten varmaan tämä oma oppiminen menee enemmän näihin menetelmiin, että siihen just mitä viittasinkin tuohon, että kun aika paljon tehnyt niin kuin tämmöistä draamatyöskentelyä ja taidetyöskentelyä, niin ehkä se näkökulma vaihtui tässä, että se menetelmä ei ole niin kuin se keskeinen, vaan se keskeinen on sen tietyn vastauksen saaminen siihen, että se on ehkä, mutta se on tämmöinen oman työskentelyn oppiminen tässä. Ole hyvä. No ehkä ole hyvä. Joo. Anteeksi. No niin. Joo, tuosta Huittisista vielä voisin sen verran sanoa, että saatiin todella monipuolisesti tietoa ja oli hieno huomata, miten nuoret itse halusivat. He pitivät ilman muuta selvänä, että heiltä kysytään ja he voi vaikuttaa näihin asioihin. Että tällainen toimintakulttuuri tuntuu olevan nuorilla jo
sisään rakennettuna, mutta miten sitten meille aikuisille se saataisiin, niin siinä on meillä oppimisen paikkaa. Ehkä Jyväskylän esimerkistä voisin todeta sen, että niin kuin mikä tässä on painottunut nyt itselleni, että kuinka paljon me kunnissa jo kerätään tietoa ja niin kuin, että miten sitä voi hyödyntää niin kuin myöskin näissä sitä olemassa olevaa tietoa ja miten me tiedetään, että mitä tietoa me siellä jo kerätään. Et tavallaan, niin kuin, että on hyvä todeta se, että tarviiko kerätä uutta vai onko meille jo siihen asiaan sopivaa. Sitten tuossa ainakin Eija toi esille, ehkä muutkin puhujat toi esille, että tuli myös tietoa, joka yllätti. Niin vielä voiko sitä vähän avata, että mitkä ne yllätyksen kohdat ikään kuin oli tai mikä siellä oli sellaista uutta? Joo, no voisin ihan lyhyesti sen kertoa, että mun mielestäni lapset tuotti monitasoisempaa tietoa ja eri näkökulmista, että ehkä aikuiset olivat enemmän siihen omiin tavoitteisiinsa enemmän sidottuja, että kun puhuttiin eri kouluverkkoratkaisuista ja muutoksesta, niin lapset suhtautui siihen mun mielestä avoimemmin, että he pystyivät tuottamaan niitä hyviä puolia siinä muutoksessa, kun taas aikuiset välttämättä olivat hyvin paljon kiinni siinä ratkaisussa, minkä he olivat itse jo niin kuin asettaneet. Eli tämä oli aika jännä huomio. Olemme. Joo, itsellä tuli mieleen, minkä takia tarvitaan osallistavaa toimintakulttuuria. Vastasivatko lapset jo siihen ajatukseen, että millainen on kiva päiväkoti tai koulu? Ajatteliko he, että he vastaa siihen jotenkin meidän niin kuin oletusten ja odotusten mukaisesti, että he alkaa kuvailemaan koulun pihaa ja sitä rakennettua ympäristöä, vai puhuiko ne, kirjoittivatko nämä lapset, piirsivätkö nämä lapset oikeasti sitä, mitä he niin kuin haaveli ja miten he oikeasti sitä asiasta ajatteli. Eli senkin takia tarvitaan, jotta lapsista tulee enemmän tavallaan tämmöistä niin kuin tiedon tuottajaa, he rohkaistuu siihen, niin tarvitaan tällaista osallistavaa työmenetelmää. Sitä niin kuin jäin miettimään sitten näistä tuloksista. Oliko teillä? Haluaisitteko? Ja. Ei meillä varmaan. Niin. No. Ehkä ainut, mikä vähän yllätti, oli se, että me ei todellakaan saatu niitä tietoja, että me oltiin sillä aika varmoja siinä alussa, että lapsilta ja perheiltä saatiin hyvin, mutta sitten kaupungin sisäinen, se mitä olisi tarvittu, niin ne oli semmoisia, mitä ei... Haasto sitä tiedolla johtamista tässä kohtaa, mitä olisi tarvittu. No vielä siitä prosessista. Te vähän kuvasittekin, te olette nostanut esimerkiksi Huittisista aikakysymystä ja sitten tätä tietokysymystä siellä Jyväskylässä, että näin, niin kuin se, mikä prosessi ja haasto. Mitä muita asioita te ajattelitte, että siinä prosessissa oli haastavaa, ja muuttaisitteko jotakin? Tekisittekö nyt toisella tavalla joitain asioita, jos nyt käynnistäisitte sen lapsivaikutusten arvioinnin? No, jos mä aloitan, niin mä en ehkä tekisi toisella tavalla mitään, mutta no se tiedonsaanti nyt oli tosiaan vaikeus, ehkä myös se aika, että ei aina ymmärretä sitä, että siihen menee aikaa, että me niin kuin tämmöinen laaja asia tehdään kuin lapsivaikutusten arviointi. Mutta nyt meillä mun mielestä on ymmärretty se tällä hetkellä, että siihen tarvitaan aikaa ja mietitään sitten myöskin sitä, että minkälaista. Mun täytyy tässä heti sanoa, että Tanja on palkattu tekemään Jyväskylän näitä lapsivaikutusten arvioita osittain, että tämä on tuonut myös tämän sitten meille. Niin, mä ehkä ajattelisin, että mä enemmän tivaisin taustatietoa. Se olisi ehkä mun, että se, että mulla olisi ehkä aikaa niin kuin ennen kuin mä menen työskentelemään kouluun, niin ehkä saada sitä myöskin sitä koulua. Mä kysyisin kysymyksiä enemmän, että mitä mun tulisi tietää taustoista. Ja ottaisin ehkä että semmoista pohjatietoa. Ja sen mä huomasin, mä en tiedä, vastaanko mä nyt jo seuraaviin kysymyksiin, kun mä tässä vastaan. Mutta mä ajattelen, niin kuin Eijakin sanoi, että lapset suhtautui tähän huomattavasti positiivisemmin. Heillä oli tarve tulla kuulluksi ja he antoivat vastaukset, mutta mä luulen, että se toimintakulttuuri tai siinä, että vanhemmilla oli vähän semmoinen, että miksi meidän lapsilta tullaan kysymään tällaisia asioita,
Mä luulen, että se oli se enemmän, että ehkä semmoinen, että vanhemmat, ehkä mä luulen, että semmoinen tiedottaminen ja tästä, niin kuin tästä, että mitä tämä työ on, niin sen, että vanhemmatkin tietää, että miksi me tätä tehdään. Ja ehkä se, sen niin kuin ajatuksen kiteyttäminen siihen, että lapset ei tee niitä päätöksiä, että heiltä ehkä kysytään asioita, mutta he eivät ole, että kun mulle tuli semmoista vastaan, että nämä on liian iso vastuu kysyä näitä asioita lapsilla, että, ne, että eihän siinä ole kysymys siitä, että lapset tekee niitä päätöksiä, vaan me saadaan sitä taustatietoa, minkä pohjalta me tehdään, niin ehkä semmoinen, että se tästä, yleisesti tästä asiasta niin kuin kertominen, että mitä tällä ollaan tavoittelemassa, niin se on se oleellinen asia. Ja vielä sellainen oppi tuli, että ehkä me lähdettiin aika vaikean aiheen tiimoilta tekemään tätä meidän pilottia, että oli erittäin haastava aihe, mikä herättää tunteita aina. Ja sitten vielä siihen sekoitetaan se, että me hyvin avointa keskustelukulttuuria tässä herätetään, niin se oli aikamoinen yhdistelmä, missä me ei osattu täysin varautua siihen, että se herättää niin suuria tunteita. Mutta kokonaisuuteen olen erittäin tyytyväinen, mutta paljon opimme matkan varrella. Oikeastaan kysyisin Hannalta ja Esalta tässä kohtaa, että kun te kuuntelitte noita, näitä kahta lapsivaikutusten arvioinnin esimerkkejä, niin minkälaisia ajatuksia teille siitä prosessista tuli ja tavallaan suhteessa siihen, että miten kun te olette olleet kehittämässä lapsivaikutusten arviointimallia ja lapsivaikutusten arvioinnin toteutusta, niin oliko siellä sellaisia tuttuja asioita, miltä ne teistä niin kuin kuulosti nämä prosessikuvaukset? Siis kuulosti tutulta, eli sekä se tiedon löytyminen ja sitten se ajan varaaminen, eli mikä on oikea-aikaista valmistelutyötä, että missä kohtaa pitää aloittaa, että ehtii sen koko prosessin käydä ja saada tiedot kerättyä, niin se kuulosti tutulta. Ja samaten myös se vääränlainen ymmärrys siitä, että miksi lapsilta ja nuorilta ja perheiltä kysytään, eli kuka tekee päätökset ja mikä on tiedonkeruuta ja osallisuuden vahvistamista, eli nämä tunnistin kyllä. Joo, kyllä siis molemmissa mun mielestä oli se, että sinne niin kuin nähtiin, että se lapsivaikutusten arviointi otettiin vakavasti, että se ei ole vaan sellainen, että voidaan sitten laittaa rasti seinään ja sanoa, että hei, me on tehty lapsivaikutusten arviointi, että hieno juttu, vaan että siinä oli niin kuin aidosti se, että halutaan parempia päätöksiä, halutaan kuulla lapsia ja nuoria ja heidän vanhempiaan ja saada niin kuin rikastettua sitä tietopohjaa, jolla sitä päätöksentekoa niin kuin tehdään. Ja samoin se, että se oli niin kuin, sen näki myös siitä, että se on otettu vakavasti, että siinä oli niin kuin se prosessi oli sillä tavalla voi sanoa kuvattu ja sillä oli niin kuin kuitenkin sitten niin kuin varattu se oma aika ja paikka, joka semmoisessa, kun molemmat oli semmoisia aika laajoja, niin se tietysti vaatii, että se juuri voi sanoa se, että lapsivaikutusten arviointi ei ole mitään niin kuin voi sanoa ylimääräistä, vaan että se on niin kuin olennainen osa sitä tiedonkeruuta ja päätöksentekoprosessia, niin se välittyy näistä molemmista mielestäni hirveän hyvin. Tämän aamupäivän aikana on paljon puhuttu, aina noussut se toimintakulttuurin muutos ja Timo jo puhuu tahtotilasta ja myös tietopohjasta. Niin mitä te siitä toimintakulttuurin muutoksesta vielä oikeastaan kuvaisitte? Johanna esimerkiksi puhui siitä, että pitää olla keskustelu, se on keskustelukulttuuria ja näin poispäin. Mikä siinä on itse asiassa se iso muutos ja mitä se lapsivaikutusten arviointi, minkälaista toimintakulttuuria se edellyttää? Anna voi aloittaa. No se on ehkä vähän niin kuin yksi askel taaksepäin, että se mitä, kun on kirkon puolella ollut sitä lavaa kehittämässä, niin mikä on ollut yksi semmoinen ydin kohta on se, että et osataan sitoa toimintakulttuurin muutos arvopohjaan. Eli kaikki toimijathan toimii jollain arvopohjalla, myös kuntapuolella, maakuntamallissa varmasti samalla tavalla tulevaisuudessa. Niin toimintakulttuuri on aina kiinni arvoissa. Eli mitä hyvää me ollaan tekemässä. Eli sen synergian löytyminen, että miten asiat liittyvät toisiinsa jo olemassa olevat tavoitteet ja nyt kun viime aikoina olet tekemässä varhaiskasvatussuunnitelman ja varhaiskasvatuksen kehittämisen kanssa, niin sen löytäminen, että VASU on samaa työtä kuin LAVA. Eli jotenkin se helpottaa sen asian tekemistä. Joo, aina näiden aiheiden kanssa täytyy ne pitää niin kuin tavallaan toinen alkaenässä aina käytännössä. Että keskustelukulttuuri on hieno sana, mutta sehän tarkoittaa, että sille täytyy varata aikaa.
siinä arjessa ja henkilöstöjen palavereihin pitää sisältyä pedagoginen osuus. Senhän mä pystyn niin kuin johtajana toivomaan ja vaatimaan, että sellainen osuus syntyy palaverikäytäntöihin, palaverin sisälle, viikkopalavereihin, ja jossa käsitellään esimerkiksi varhaiskasvatussuunnitelma-aiheita. Ja se keskustelu toimintamenetelmänä täytyy nostaa uuteen arvoon. Se on mun mielestä jäänyt jotenkin taustalle. Elämän mistään vaiheesta ei selvitä ilman keskustelua, ei parisuhteesta, ei työpaikasta, ei mistään palaverista, että siinä keskustelu on se väline. Ja osallisuuden, esimerkiksi käsitteenä osallisuus, niin sitä täytyy pyöritellä, jotta ymmärretään, mitä se tarkoittaa, ja jotta eri ryhmiä kohtaan pystytään näkemään, että mitä osallisuus tarkoittaa tämän ryhmän kohdalla. Hiljainen lapsikin voi olla osallinen. Se voi olla hiljaisesti kokea osallisuutta omaan ryhmäänsä. Lapsella on oikeus omaan ryhmäänsä. Ja osallistettu ja osallisuutta kokeva lapsi on hyvinvoiva lapsi. Se ei ole syrjässä, vaikka se olisi hiljaa. Eli keskustelukulttuuri tarkoittaa näitä käsitteen avaamisia. Ja nämä meidän uudet suunnitelmathan muistuttaa meitä, että me teemme sille kohderyhmälle aina sen työn. Joten semmoisia yleisiä suuria niin kuin sääntöjä ja säännöstöjä, niin ne ei oikeastaan enää ole se meidän työväline. Vaan sen takia olen nostanut tämän keskustelukulttuurin, että, ja toivon, että siitä niin kuin nautitaan, että se on tavallaan tullut takaisin. Niin mulla on vielä jotenkin, mä haluaisin nostaa sitä, kun mä oon itse tottunut, kun mä oon freelancer-kentällä tehnyt töitä ja myöskin teatterin parissa, niin mulle jotenkin mun työ on aina ollut kauhean läpinäkyvää. Mulla on koko ajan joku ollut seuraamassa, aina niin kuin semmoista, ja tuolla kun mä kiersin koululla, niin mä aina pyysin, että tulkaa seuraamaan opettajat. Ja musta tuntuu, että se on vähän niin kuin semmoinen läpinäkyvyyden ja semmoinen, niin kuin, että siihen liittyy aika paljon pelkoja. Me pelätään, että jos joku tulee katsomaan meidän töitä, niin se myös arvioi niitä jotenkin, ja me tehdään joku virhe, ja siitä, että se on aika jännä, että mä yllätyin aika paljon siitä, että mun tapa tehdä työtä on aina se, että tehdään yhdessä, ja katsotaan, ja mitä siitä tulee, ja kaikki te voitte kommentoida, ja se ei ollutkaan ehkä se kulttuuri, mihin mä sitten niin kuin törmäsin, ja Katike antoi mulle siitä palautetta, että sä oot että poikkeuksellisen tuommoinen, niin kuin, että se, en mä ajattele, että kyllä mä ajattelen, että mä osaan ne omat työvälineet, mutta aina mä voisin muuttaakin jotain, että ehkä semmoinen kulttuurimuutos siihen, että me ei suojella sitä jotain omaa reviiriä, vaan me annetaan sinne reviirille muidenkin tulla. Ole hyvä. Saatte kaikki puhua kyllä tähän kysymykseen. Ihan jatkan tuosta, että tosiaan niin jos ajatellaan niin tämä avoimuus, että lapsivaikutusten arviointi tietysti ideaalimallissa olisi se, että ne tulokset tietysti niin kuin julkistettaisiin esimerkiksi kunnan tai sitten maakunnan nettisivuilla niin kuin saatavilla, ja sitä kautta niin kuin muut toimijat sitten niin kuin oppis niistä arvioinneista, ja se sillä tavalla tuo sitä semmoista niin kuin läpinäkyvyyttä siihen päätöksentekoon ja ylipäätään niin kuin ehkä myös niin kuin vaikeita päätöksiä. Jos me ajatellaan vaikka kouluverkkoa koskevia päätöksiä, ne on aika vaikeita asioita, ja siellä aina varmaan usein tehdään sillä tavalla päätöksiä, joista kaikki ei tykkää, niin tavallaan se, että sitä lapsivaikutusten arvioinnilla sitä läpinäkyvyyttä ja avoimuutta tuodaan, niin se tuo uskoa siihen koko prosessiin, ja se on oikeastaan koko kunta- ja maakuntademokratian kannalta niin kuin aika tärkeä juttu. Juurikin tästä samasta olisin itse maininnut, eli mun mielestä myös se on tavallaan se avoimuus kunnissa niin kuin lähteä kokeilemaan niitä asioita ja oppia niistä. Ei meilläkään varmaan ole ehkä maailman hienoin se tai kaunein tai täydellisin välttämättä. Se lapsivaikutusten arviointi ei tosiaan ole saatu vielä arvosanaa siitä, mutta sillä oli vaikutusta, ja mun mielestä se on tosi tärkeää, että me uskalletaan kunnissakin, että se voi olla silti laadukasta valmistelutyötä, vaikka me kokeillaan uudella tavalla tehdä asioita. Ja samalla juuri niin kuin Esa sanoi, niin päätöksenteko avautuu muillekin, ja valmistelijan työ ei ole semmoista omassa bunkkerissa parhaimman vaihtoehdon miettimistä, vaan siihen otetaan muita mukaan ja tehdään siitä läpinäkyvää. Kyllä sitten varmaan toi myöskin toi monialayhteistyö,
jos siis kysymys oli siitä toimintakulttuurista, niin tavallaan se on mun mielestä ehkä yksi hieno elementti. Niin kuin mä tuossa aikaisemminkin sanoin, niin että eri ammattilaiset istuu pöytään sama asia äärelle ja siihen teemaan mietitään, että mitä kenelläkin on annettavaa, niin se on kyllä, oli kyllä suuri rikkaus. Mutta että tarvitaan niitä rohkeita valmistelijoita, jotka haluaa näitä saada pistää käyntiin. Haluatko Tella vielä täydentää ja Eija tähän asiaan? No, mietin niin kuin omasta näkökulmasta, niin se, että me saatiin lavaa kasaan, niin se vaati kuitenkin sen asian, mulle sen jonkun, joka vei sitä prosessia eteenpäin. Mä olin siinä sitten asiantuntijana, että on just mitä Tanja sanoi tuosta monialaisesta yhteistyöstä, niin se on kyllä äärimmäisen tärkeää, että se meidän lavahan taisi olla, tuossa taisi olla linkki siihen, varmaan tulee teille, että voitte sitten käydä katsomassa, mitä me saatiin aikaa. Ja yksi, mikä siinä vähän nousi, mikä jännitti sitten sen jälkeen, että pitääkö sen olla aina näin laaja ja hieno. No, tuohan oli meille ainakin vähän harjoittelua, että sitten jatkossa, kun siitä saadaan sitä päätöksentekoa semmoinen osa, niin eihän se tarvi aina olla noin laaja. Ei ole. No, komppaan kyllä kaikkia edellisiä, että toimintakulttuurimuutoksesta kyse ja perusopetuksenkin opetussuunnitelma yhä vahvemmin siihen toimintakulttuuriin ohjaa. Ihan kuten Johanna sanoi, että VASU on siinä myöskin mukana, että avoimempaa toimintaa kunnan sisällä yhteisissä toiminnoissa ja rajapintoja rikkoen, niin se on äärimmäisen tärkeää. Ja myöskin sitten tavallaan se valmistelutyön avaaminen myöskin niihin kuntalaisiin päin yhä enemmän, että sitä avoimuutta vaaditaan, tarvitaan. Ja toisaalta tuohon toimintakulttuurin tuli myös mieleen, että sekä Tanja että ainakin Lotta puhui siitä myös, että asetuttiin toisten rooleihin, että sekä lapset että vanhemmat esimerkiksi, että avoimuus myös niin kuin eri ryhmien ja eri niin kuin tämmöisen keskustelun avaamisessa myös, niin on varmaan semmoinen väline, mikä tuossa tuli teillä esille. No sitten vielä siihen kysymykseen, että miten sitä lapsivaikutusten arvioinnin käyttöönoton kynnystä voisi madaltaa? Että tässä on tullut, että nämä on ollut aika isoja esimerkkejä, etenkin ehkä tämä kouluverkko- ja varhaiskasvatusverkkosuunnitelma oli todella, todella laaja, mutta sitten on monenlaisia munkinlaisia kysymyksiä ja välillä tarvitaan laajaa ja välillä vähän suppeampaa, mutta mikä siinä voisi auttaa? No, itse jotenkin ajattelen, että jos saadaan säilytettyä se semmoinen, just se oppimisasenne, että tavallaan, että me opitaan näistä jokaisesta prosessista, niin se mun mielestä ainakin sillä puheella, niin meillä Jyväskylässä ei pelätä näitä niin paljon. Mutta että kyllä se tunnistetaan, että ne niin kuin on semmoisia niin kuin hyvin tehtäviä asioita ja niihin menee aikaa. Mutta ehkä semmoinen oppimisen kulttuuri. Mä jatkan vielä vähän tuohon, että niin kuin monessa suuressa kaupungissa, niin aika monessa ollaan niin sieltä hallinnosta leikattu, että se hallinto on tällä hetkellä aika ohut jo niin sanotusti, ja se, että se semmoinen haaste, että nyt meidän pitää vielä tehdä valmistelijoiden tällaisia, niin se valmistelijahan ei ole pakko olla se, joka sen ihan täysin tekee, että valmistelija on siinä mukana asiantuntijana ja sillä, että sieltä kunnasta sit pitäisi vaan löytyä niitä ihmisiä, jotka siinä on mukana, mutta se varmaan on se semmoinen vähän siihen pelko kaiken muun lisäksi vielä, että tulee tämmöisiä. Eija ja Hanna. Ja kyse on tavallaan niin kuin pois oppimisesta, että siitä vanhasta tavasta valmistella asioita, niin siirrytään siihen uuden tyyppiseen ja otetaan niin kuin pieniä asioita sinne arkeen, että ei kaiken tarvitse olla niin isoja projekteja, mitä ehkä tässä on toteutettu. Ja sitten niitä ihan arjen työkaluja, niin että mitä eri menetelmiä on olemassa, mitkä on helposti käyttöön otettavia, niin sekin on sellainen, mikä auttaa sitten siinä käyttöönotossa. Mä oon itse yrittänyt sanoa aina koulutustilanteessa niin, että aloittakaa jostain kulmasta, ettei tarvitse kaapata koko asiaa kerralla, vaan että aloittakaa vaikka selvittämällä vähän lasten ja nuorten mielipiteitä ja sitten alkaa avautua niitä muitakin mahdollisuuksia. Ja sitten just toi, mitä Jyväskylässäkin, että valmistelijoille ja päättäjille tietoa ja asiantuntijoita on ihan hirveästi kunnissa ja seurakunnissa, jotka ymmärtää lasten ja nuorten ja perheiden todellisuutta, niin kysäskää ihan vaikka käytävällä, niin jostain se alkaa sitten vain tapahtua. Esa ja Johanna ja
Joo, ihan samalla tavalla, että voi sanoa, että tekemällä oppii, että lapsivaikutusten arviointi on aika paljon käynyt erilaisissa puhumassa ihmisille koulutustilaisuuksissa, niin sitä aika usein niin kuin arastellaan ja ajatellaan sillä tavalla, että mitäs jos mä teen sitten niin kuin väärin. Mutta ei lapsivaikutusten arviointi ole sellaista kemiaa, jossa sitten jos laittaa ainekset väärässä järjestyksessä niin tai väärässä seossuhteessa tapahtuu räjähdys, ei ollenkaan, vaan jo vähän ja pientä on aina paljon parempi kuin ei yhtään. Ja juuri se, että jos aletaan pienestä asiasta ja vaan niin yksinkertaisesti, että kysytään lapsilta ja nuorilta, ja yritetään vähän selvittää, että miten tämä asia ja miten nämä eri ratkaisuvaihtoehdot niin kuin vaikuttaa erilaisessa tilanteessa oleviin lapsiin. Ja sillä päästään jo aika pitkälle tavallaan niin kuin tämän yhdenvertaisuuden niin kuin edistämisellä ja syrjinnän niin kuin ehkäisemisellä. No sitten tietysti nämä kaikki koulutukset, mitä niin kuin tässä LAPE-ohjelmankin Katinkin kanssa tosi paljon niin kuin kierretään maata. Ja muun muassa Vaasassa ollaan, taidetaan olla torstaina. Sitten näitä aineistoja itse asiassa Suomessa on aika paljon jo, että siellä on tuollakin jo jaossa sekä UNICEFin että MLL:n aineistoja tuossa käytävällä, että kannattaa niitä ottaa ja tietysti niin kuin vähän vertailla, että mitä naapurikunnassa on tehty ja tietysti vähän sellaista kilpailuhenkeä, että noittekin naapurikunnassa noin, mitä jos me tehdään pikkusen paremmin. Kuntasektorilla, kun tehdään päätöksiä, muutetaan toimintakulttuuria, niin se on aina poliittinen päätöksenteko, koneisto on siinä mukana ja viranhaltijat. Huomasin meidän prosessissa aiheen, millä tavalla päättäjille, kun tämä oli uusi aihe, millä tavalla he kuitenkin sai tästä jotenkin kiinni ja aktivoituivat eri tavalla. Kohderyhmäarviointi. Miten lava syventyy, juurtuu, laajenee? Mä puhuisin kohderyhmäarvioinnista, jota voisi myös tässä rinnalla puhua, ettei ainoastaan lapsiin ja nuoriin, vaan kohderyhmäarviointi, ja sehän olisi laajennettua toimintakulttuurin, hallinnon, päätöksentekokulttuurin kohderyhmäarviointi sinne. Eli vanhuksia koskeviin aiheisiin kysytään, osallistetaan heitä, näitä kohderyhmiä, ketä päätöksenteko koskee. Niin huomasin, että esimerkiksi tämä vanhusaihe, niin se hiljensi yleisöä, se jollain tavalla osui niiden omaan historiaan ja kohtaan, että he ymmärsi tavallaan se osallisuuden ajatuksen, että todella tulevaisuuden vanhojen kodit eivät ole sen näköisiä, kun ne on nyt, että se ryhmä on erilainen, sen ajatusmaailma ja tarpeet on erilaisia, ja silloin kohderyhmäarviointi, sen pitäisi kuulua meidän niin kuin tulevaisuuden hallinnon toimintakulttuuriin. Ja kyllä mä sanon kiitoksia Huittisille siitä tästä rohkeudesta myös, että he ottivat tähän työskentelyyn tämmöisen ihan toiselta alalta olevan henkilön kulttuuripuolelta ja käyttivät sitä niin kuin osaamisaluetta, mitä mulla on, niin tähän työskentelyyn avuksi. Että kyllä mä myös ajattelen, että tässä monialaisuudessa myös tämmöisiä niin kuin boksista ulos menemisiä ja erilaisia toteutustapoja, niin ne on niin kuin tervetulleita. Tuossa Lotta aikaisemmin jo sanoi, että jotain väärinkäsityksiä oli ollut, että esimerkiksi semmoinen asia oli noussut, että päättävätkö lapset nyt, että niin kuin huoli tavallaan tästä, eikä ollut ehkä sitä ihan ymmärrystä siitä lapsivaikutusten arvioinnista, niin oikeastaan tämmöinen kaksiosainen kysymys, että tuleeko teille mieleen jotain muita mahdollisia tällaisia ikään kuin virheolettamuksia, joihin törmäsitte, ja sitten toisaalta se, että minkälaisia viestinnällisiä ratkaisuja, kuten Johanna itse asiassa tämän jo sanoi, niin tämähän oli viestinnällinenkin asia, että ei puhuta vain niin kuin lapsilähtöisyydestä, vaan ylipäätänsä me ollaan, puhutaanko sitten ihmislähtöisyydestä, että oli sitten minkä ikäinen tahansa, ja mietitään niitä ratkaisuja sitten niin kuin sen näkökulmasta, että keihin ne koskee. Mutta mitä muita niin kuin tällaisia väärinymmärryksiä ja sitten toisaalta viestinnällisiä ratkaisuja? Teille tulee mieleen, Tanja, ole hyvä. No mulle tulee mieleen se, että varmaan se on tosi tärkeää, että tavallaan tunnistetaan puheessakin se, että on erilaisia vaikutusten ennakkoarviointeja ja mikä se tavallaan on tämän, että tämä lapsivaikutusten arviointi on yksi osa sitä perhettä ja että tavallaan, niin kuin, että mikä se ydin on tässä, jos juuri tämä halutaan tehdä. Että se on mun mielestä semmoinen, minkä kanssa itse on
tehnyt nyt töitä, että ymmärretään se kokonaisuus ja sitten ymmärretään ottaa oikea väline, vaikka niissä muissakin se kulkee mukana, mutta että tässä niin kuin pelkästään ehkä sen näkökulma. Ja niin ehkä siitä viestinnästä, niin näihinhän kuuluu tietysti, sitä me ei tuossa omassa mallissa mainittu, mutta kyllähän meilläkin on kirjattuna sinne se seuranta ja arviointi. Eli mitenkä sitten tavallaan tämä päätöksenteon jälkeen niin tämä homma lähtee sujumaan, niin sitä me arvioidaan tulevaisuudessa. Ja jotenkin ehkä senkin viestiminen, niin kuin tavallaan mitä vaikutuksia sillä on ollut tai miten se on mennyt, niin se on tosi tärkeää. Mutta sen lisäksi myöskin ne, ketkä on antaneet äänensä esimerkiksi tämmöisiin kyselyihin ja muihin, niin, tai olleet jossain pajoissa mukana, niin on tärkeää, että he saa tietää, että mitä sille asialle on tapahtunut sen jälkeen. Ole hyvä. Tosiaan tämä ennakkovaikutusten arviointi, mihin Johannakin viittasi siihen, että oli sitten kyse kohderyhmästä mistä hyvänsä, niin ehkäpä päätöksentekijöille pitäisi avata sitä paremmin. Et se on ainakin sellainen, että olimme toki niin kuin kertoneet, että teemme lapsivaikutusten arviointia, mutta emme olleet niin kuin avanneet sitä oikeastaan, että mitä se käytännössä voi tarkoittaa. Että siitä herää keskustelua ja tuotetaan sitä tietoa paljon ja ehkä enemmän sitä maailman avaamista päättäjille ja myöskin toisaalta sen tiedostamista, että se, että kuka osallistuu siihen keskusteluun, niin osallisuus ei välttämättä tarkoita sitä, että päätetään aina, vaan tuotetaan tietoa. Eli semmoista niin kuin virheellistä on huomannut myös tuolla niin kuin muissakin hallintokunnissa, että he ovat kokeneet, että kuntalaiset ovat närkästyneitä, kun eivät voi päättää, vaikka ovat voineet tuoda sen äänensä esiin. Että ehkä tätä yhteistä keskustelua tarvitaan siitä, että mitä tämä tarkoittaa. Niin, ja sitten ehkä toinen harha, tai se, mitä itse törmäsi ehkä niin kuin henkilökunnalta, oli sitä, että tämä tieto ei mene tästä eteenpäin, että mä vaan lämpimikseni täällä kierrän juttelemassa näiden lasten kanssa, että onko sillä oikeasti mikään vaikutus ja mihin tämä niin kuin menee, että se olisi vaan semmoinen rastiruutu, että nyt tämä rasti on tehty, että check, mutta että minä ainakin vakuutin kovasti, että ei mullakaan mitään työmotivaatiota olisi, jos en mä tietäisi, että tämä menee tästä eteenpäin. Ole hyvä. Hanna ja Esa. Se, mitä varsinkin luottamushenkilöiden kanssa olen kohdannut, niin semmoinen väärä käsitys, että eri ihmisryhmien edut asettuu vastakkain. Kun lähdetään tekemään lapsivaikutusarviointia, niin ei huomioitaisi muiden ryhmien etua. Ja sitten kokemus kuitenkin on se, että kun lähdetään jostain kulmasta selvittämään vaikutuksia, niin myös muiden ihmisryhmien näkemykset alkaa tulla esille. Että se on selkeästi, ainakin oma kokemus on, että sen on pystynyt torjua aika nopeasti, kun on lähtenyt prosessia tekemään. Mutta tämmöinen väärä ymmärrys on monilla ollut. Joo, tämän olisin sanonut kanssa itse, mutta kaksi muuta sellaista on. Että ensinnäkin se, että ajatellaan, että lapsivaikutusten arviointi niin kuin toisi hirveästi niin kuin lisää työtä. No varmasti, jos sen tekee ensimmäisen kerran, niin se jonkin verran tuo lisää työtä, kun täytyy vähän niin kuin perehtyä siihen, että millä tavalla sitä tehdään, ja lasten ja nuorten kuulemista, ja lapsen oikeuksien sopimusta, ja näin poispäin. Mutta se, jos me ajatellaan sitä, että julkisen vallan velvoitteena on perus- ja ihmisoikeuksien toteutuminen, niin oikeastaan sitä kautta niin kuin päästään siihen, mitä kunnan ja maakunnan pitääkin tehdä, eli toteuttaa niitä niin kuin lasten oikeuksia. Ja tieto kumuloituu, että kun on tehty kerran vaikutusten arviointi, niin se on seuraavassa hyödynnettävissä. Ja eihän lapsivaikutusten arviointiakaan jouduta niin kuin nollasta aloittaa, että siellä on esimerkiksi kouluterveyskyselyn tulokset hyödynnettävissä ja hirveän paljon sellaista niin kuin tietoa jo pohjalta. Eli voi sanoa, että tämä harhaluulo on lisää työtä, niin pitkällä aikavälillä lapsivaikutusten arviointi, niin kuin se oikein on osana sitä prosessia, niin se vähentää työtä. Että se itse asiassa, niin kun se selkeyttää ja jäsentää ja sitä kautta saadaan niin kuin se koko prosessin, päätöksentekoprosessi haltuun. Ja toinen sellainen niin kuin, virheluulo, joka joskus tulee, se tulee aika usein esimerkiksi näissä palveluverkkoa koskevissa asioissa, että sitä vastustetaan sen takia, että no eihän sitten saada mitään muutoksia palveluverkkoon, että lapsivaikutusten arvioinnin tuloksena on, että kaikki säilyy ennallaan. Se ei mene näin. Lapsivaikutusten arviointi on täysin neutraali. Eli voidaan aivan hyvin olla, että sen seurauksena esimerkiksi joitakin vaikka kouluja lopetetaan ja kouluja yhdistetään, mutta
se vaikuttaa siihen, että millä tavalla se tehdään. Eli jos sanotaan lyhyesti, että mitä lapsivaikutusten arviointi, niin sen tarkoituksena on pyrkiä lasten kannalta, lasten hyvinvoinnin ja oikeuksien toteutumisen kannalta maksimoimaan hyvät asiat ja minimoimaan huonot asiat. Ja se ei ole niinkään sellainen valintakori, että meillä on A, B ja C vaihtoehdot ja lapsivaikutusten arviointi sanoisi, että vaihtoehto A on hyvä ja B ja C on kelvottomia, vaan siinä todetaan hyvät ja huonot puolet A:sta, B:stä ja C:stä ja lopulta sen seurauksena suositusten perusteella tehdäänkin oikeastaan vaihtoehto D. Joka on niiden kombinaatio. Eija. Ja näin itse asiassa tapahtuikin, että perinteisen palveluverkko- tai kouluverkkokeskustelun muotti on niin, että esitetään tietyt koulut lakkautettaviksi esimerkiksi, ja millä tavalla tiivistetään tätä kouluverkkoa, mutta meillä keskustelussa nousi hyvin paljon lapset ja huoltajat toivat esiin sitä tärkeyttä, mikä on esimerkiksi ryhmäkoolla, opetusryhmillä, merkitystä, ja me lähdettiin sitä kautta purkamaan sitä meidän ratkaisua, että me halutaan saada tasa-arvoisemmat opetuksen niin kuin puitteet kaikille lapsille, ja se keskustelu menikin sitä kautta. Itse asiassa meillä rupeaa olemaan aika tässä. Kiitos tähän mennessä. Älkää vielä nousko ylös. Mä annan Maria-Kaisalle mikrofonin. Joo. No, mutta hyvää lounasta kaikille. Otetaan sellainen testi, että käsi ylös, kenestä tuntuu, että tässä aamupäivän aikana, että on niin kuin jotain tullut sellaista niin kuin uuden ajatuksen viritystä tai että mitä voisi lähteä kehittelemään. Käsi ylös, mutta vaikka ne ensin olko, niin kuin, aika, että ihan selvästi on tullut. No mulla ainakin on tullut. Joo, no kekaa sitten käsi ylös, että sanoo, että no ehkä jotain tuli näin. Joo, no nämä on varmaan kaikki muutosagentit on ollut täällä jo niin sisällä kaikissa. No kuka sitä mieltä, että no kyllä tämä oli kaikki ihan tuttu juttu, että en paljon. Yksi oli rohkea. Sä oot varmaan sitten lapsen oikeuksien ekspertti. Kerro, kuka sä oot? Mistä? Martta, no niin, Martta Oktober THL:stä. No se olikin ihan varmaan... Ihan hyvä, että sanoit näin, koska sittenhän sun ammattitaito olisi voinut olla kyseenalainen, jos ei olisi ketään ollut täällä, että olisi tuntenut nämä jutut. Ei sentään, tämä oli huumori. Ei panna muistiin näitä, että kuka vastasi mitä. Mutta nyt tosiaan Lape laajenee, syvenee ja juurtuu ja me juurrutaan nyt sinne ruokailuun ja syödään ja kahdelta sitten tänne takaisin.